Joo, puhutaan vähän vaaleista ja politiikasta. Tässä Vantaan laaksossa on kokoomuksen Pihlaketo Huovisen mainos ja lukee, että oikeudenmukaisuuden puolesta. Joo, oikeudenmukaisuuden puolesta ja Vasemmistoliiton tämän vaalin 2019 vaalislogani on oikeudenmukainen Suomi kaikille, ei harvoille. Ja tämä on mielenkiintoista, koska siis tämä oikeudenmukaisuuden käsite, tämä on hyvin voimakkaasti tällaiseen niin kuin vasemmistolaiseen poliittiseen retoriikkaan liittyvä termi, joka niin kuin sosiaalidemokraattien ja vasemmiston puheenparressa ja viestinnässä toistuu niin kuin jatkuvasti, että heille oikeudenmukaisuus on tärkeä teema. Ja nyt kun tavallaan kokoomuslainenkin tässä puhuu oikeudenmukaisuudesta ja sen puolustamisesta, niin tulee tietysti ehkä sellainen ristiriitainen olo, kun tässä on nyt ollut vasemmiston mainoksia tässä ihan lähialueella. Ja sitten tämä kokoomuksen Pihlaketo Huovisen mainos, että mitä hemmettiä, että tässä nyt vastakohdat on niin kuin ajamassa samaa asiaa, että kohtaako heillä intressit tämän oikeudenmukaisuuden puolustamisessa vai onko heillä eri käsitys tästä. Ja en tiedä tosiaan Pihlaketo Huovisen ajatuksista sikäli sen tarkemmin. Mutta mitä tiedän Vasemmistoliiton käyttävän käsitettä oikeudenmukaisuus ja mitä uskoisin kokoomuslaisen sillä tarkoittavan, niin kyllähän he eri asioita varmaan hakevat tällä. Ja tämä oikeudenmukaisuus on kyllä silleen hemmetin mielenkiintoinen sana, että se, tästä puhuttiin tuolla, kannattaa kaikkien lukiolaista käydä tuo filosofia kolmoskurssi, jos yhteiskunnan asiat kiinnostaa. Tässä mä en ole välttämättä flaikuttanut. Pitääpä katsoa tonne luukun sisälle. En ole ihan en ole varma. Ei kun olen minä mä siellä joo. Niin, yhteiskuntafilosofian kurssilla puhuttiin oikeudenmukaisuuden käsitteestä. Ja se on siis yhteiskuntafilosofiassa, käytännöllisessä filosofiassa, oikeudenmukaisuus on erittäin tärkeä käsite. Ja se tarkoittaa käytännössä sitä, että yksinkertaisimmillaan, että samasta asiasta pitäisi olla sama seuraus eri ihmisille. Siis, että se on oikeudenmukaista, että jos mä kerään litran mansikoita, mä saan 2 euroa siitä, ja jos joku toinen kerää litran mansikoita ja saa siitä 2 euroa, niin se on oikeudenmukaista, että molemmat saavat siitä ikään kuin yhtä paljon. Tätä on niin kuin oikeudenmukaisuus. Ja siis tää on sellainen termi, että itse välttäisin politiikassa sen käyttöä. En ole varmaan käyttänyt sitä. Olen ehkä käyttänyt, mutta en itse, jos tekisin näkyvää isoa kampanjaa, en nostaisi välttämättä oikeudenmukaisuutta esille. Mä en tiedä, suhtautuuko muut tähän samalla tavalla kriittisesti kuin minä, mutta siis mä itse pidän ongelmallisena tämän termin poliittista laajaa käyttöä. Ehkä just sen takia, että tästä termistä ei ole sellaista yksiselitteistä niin kuin ratkaisua. Se on hemmetin hienon kuulonen ja siitä saa kivoja juttuja väännettyä. Mutta ihmiset ei loppujen lopuksi oikein varmaan tiedä, mitä se tarkoittaa. Ja tietääkö nämä puolueet? Puolueilla on luultavasti vastakkainen näkemys siitä. Eli tämä oikeudenmukaisuus niin vaatisi tässä yhteiskunnassa ensin semmoisen debatin, missä me tehtäisiin tällainen käsiteanalyysi. Nyt on siis käytössä tällainen termi, joka tuntuu olevan niin kuin oikein kovaa kamaa sekä oikealla että vasemmalla, mutta ei ole sellaista selvää tietoa nyt, mitä se tarkoittaa. Ja siksi pitäisi tehdä nyt selväksi, mitä on oikeudenmukaisuus, mitä se tarkoittaa. Nyt jos sillä sitten 2 poliittista niin kuin ääripäätä sillä keskenään käyttävät samaa, niin heillä on varmaan perustavanlaatuinen eriävä näkemys siitä, mitä on oikeudenmukaisuus. Ja tietysti tällä niin kuin Vasemmistoliitto hakee lähtökohtien tasa-arvoa sillä, että on oikeudenmukaista niin kuin tarjota ihmisille perusturva ja perustoimeentulo ja elämiseen tarvittavat perustarpeet ja edellytykset. Että tämä niin kuin hyvinvointivaltiomalli, siis toisin sanoen, että täytyy olla kaikilla hyvät samanlaiset mahdollisuudet ja lähtökohdat pystyä elämässä etenemään
että se ei voi olla vain rikkaiden etu. Se ei voi olla vaan sellaisten etu, ketkä on sattuneet syntymään vaikka hyvään perheeseen. Eli siis vasemmisto varmastikin tarkoittaa tällä oikeudenmukaisuudella tietysti tasa-arvoa ja lähtökohtien tasa-arvoa ja hyvinvointivaltiota. Ja mä luulen, että kokoomuslainen oikeudenmukaisuus on erilaista oikeudenmukaisuutta. Että siinä voidaan sitten suhtautua kriittisesti siihen, että miksi toiset ihmiset joutuvat vaikkapa maksamaan tekemästään työmäärästä enemmän veroja kuin toiset ihmiset. Ja miksi esimerkiksi ihminen ei saa pitää kaikkea itse tienaamaansa, vaan hyvin runsas verokiila iskee tähän omaisuuteen. Tämä on varmasti niin kuin taas tämmöinen oikeistolaisempi näkemys oikeudenmukaisuudesta, että nähdään esimerkiksi meidän verotus ja progressiivinen verotus niin kuin liiallisena tai ryöstönä, jopa tälleen karrikoidusti ilmaistuna, ja halutaan puolustaa sitä ihmisen luonnollista oikeutta ja vapautta ja vastuuta niin kuin tehdä itselleen varallisuutta ja sitten käyttää sitä haluamallaan tavalla ilman, että valtio vie siitä liikaa pois. Näin, että tässä on nyt varmaan niin kuin vasemmiston ja oikeiston käsitteet oikeudenmukaisuudesta. Ja on minusta vähän hassua käyttää tätä termiä. Meinaan tätä käytetään ihan jatkuvasti ja kaikkialla puhutaan oikeudenmukaisuudesta. Mutta sitä ei oikein tarkasti. Mä en ole ihan itsekään tosiaan varma siitä, että mihin se nyt pitäisi tässä kontekstissa sijoittaa se käsite. Että tää kertoo siis siitä, että tämä politiikka on diskurssilaji. Tässä siis todella tärkeää on puhella asioita ja saada asiat kuulostamaan helvetin hyvältä. Niin kuin eilen puhuin tästä lupauksista politiikassa, niin kertoo vähän samasta tämä valtava diskurssi, mitä poliitikot käyttää. Että yritetään vedota tunteisiin ja käyttää jopa harhaanjohtavasti joitakin käsitteitä saavuttaakseen sillä tietynlaista arvostusta tai näkyvyyttä. Mä vilkuilen, että tuleeko bussi. Meinaan, ei ole kelloa, niin en oikein osaa arvioida noista menemisajoista mitään, mutta aika hyvin sain jajettua tosiaan. Sanoisin, että 350 varmaan. Mutta näin, eli oikeudenmukaisuutta löytyy nyt joka puolelta puolustajaa, että olkaa tarkkoina sitten tämän politiikan kanssa, mitä ne teille lupaa, ja tutkikaa, että mitä on sanojen takana. Kiitoksia. Tosiaan haluaisin vielä sanoa tästä oikeudenmukaisuusasiasta, että tämä myös kertoo hirveän paljon siitä, että okei, no siis oikeudenmukaisuushan on siis leimallisesti hyvin vasemmistolaista ja sosiaalidemokraattista retoriikkaa. Se kuuluu siihen poliittiseen suuntaukseen niin kuin vahvana osana sitä heidän työkalupakkia ja diskurssiaan. Että tavallaan kun kokoomuslainen ottaa tällaisen sanan käyttöön, jolla on vahva tämmöinen leima, niin joko hänellä on jonkunlainen korjaus mielessä tähän käsitteeseen, joko hän haluaa nyt ajaa sitä ehkä eri tavalla tai mielestään ehkä oikealla tavalla tätä oikeudenmukaisuuden käsitettä. Tai sitten hän haluaa antaa itsestään sellaisen reilun kuvan, sellaisen oikeudenmukaisen kuvan, jolla sitten vasemmistolaisempia äänestäjiä esimerkiksi voitaisiin puhutella. Eli tässä on nyt mielenkiintoista kyllä olisi tutustua nyt ensinnä siihen, että okei, vasemmisto on tuonut aika selvästi esille nyt tavallaan, totta kai, koska tämä on nyt koko puolueen juttu, niin tietenkin se on tullut näkyviin, että okei, mitä se tarkoittaa tällä oikeudenmukaisella Suomella. Mutta tämä nyt on yksittäinen ehdokas, tämä Pihlaketo Huovinen, niin mielenkiinnolla kyllä lähden selvittää, onko hän enemmän avannut tätä käsitteen merkitystä itselleen, mitä hänen tavoitteet on, mitä hän hakee sillä, vai onko tämä oikeudenmukaisuuden puolesta hänelle vain jonkinlainen vaalislogan, että oikeudenmukaisuuden puolesta, mutta hän ei ehkä avarra sitä enemmän. En tiedä, mutta voimme tehdä varmasti jonkinlaisen arvion hänen politiikastaan, että mikä on hänelle sanan oikeudenmukaisuus merkitys. Ja tämmöinen, että vasemmisto ja kokoomus ajaa tänä päivänä
herran vuonna 2019 huhtikuun eduskuntavaaleissa Uudenmaan vaalipiirissä samalla termillä oikeudenmukaisuudella, niin mielestäni kertoo siitä, että kyllähän poliittiset rajat tietyllä tapaa hälventyy myös tällä hetkellä, siis nykypäivänä suomalaiset poliittiset puolueet, niin on siellä hyvin vahva mielipidekonsensus, vaikka välillä voisi uskoa ja voisi kuvitella, kun seuraa ohjelmia ja kannanottoja, niin nyt vaalien alla on jonkun verran tullut esille nämä erot, on veroista puhuttu taas ja tämmöisestä, mutta hyvin, hyvin on laaja konsensus Suomen poliittisessa puolueessa. Aika vähäisiä on erot, että nyt ilmastoteema on kaikille tärkeä. Kaikki ajaa näitä teemoja, paitsi perussuomalaiset, mutta siis on selvästi terve. Mitä sä oot, kuule, mulla on tässä just video tulossa, niin mitä sä oot mieltä siitä, että eikö suomalaiset poliittiset puolueet, niin kaiken kaikkiaan, niin niissä on aika, ne on aika samaa mieltä asioista. Jos seuraa, niin hyvin, hyvin ovat lähentyneet toisiaan. Niin, mä tässä just pohdin, tein tällaista pohdintavideota siitä, kun vasemmistolle teemahan on nyt, että oikeudenmukainen Suomi kaikille, ei harvoille. Ja sitten tässä oli yhden kokoomuslaisen mainos, missä luki oikeudenmukaisuuden puolesta. Ja mä tässä nyt pohdin sitä, että miten tällä oikeudenmukaisuuden termillä nyt oikein tänä päivänä haetaan. Ja onko sillä niin kuin mitään muuta merkitystä kuin tämmöinen poliittinen diskurssio? Toivottavasti. Joo, tosiaan. Koska siis mä mietin tässä sitä, että kyllähän nämä puolueet niin aika samanlaisia, että siellä niin kuin perussuomalaisethan yrittää tavallaan, ne on erottuu siitä, että muut kannattaa ilmastopolitiikkaa, persut ei kannata sitä, muut kannattaa sellaista aika löyhää maahanmuuttopolitiikkaa tai jotain siihen suuntaan menevää, persut on sitten siellä toisessa reunassa. Et Suomessahan on ylipäätään niin kuin vahva tämä kulttuuri, että sinänsä poliittiset puolueet niin kuin pystyvät yhteistyöhön. Joka sikäli on ihan hieno asia, että on pystytty tekemään sekahallituksia ja muuta. Mutta kyllä tämä on niinku muuttunut selvästi. Siis varsinkin nyt kevään aikaahan ne on tullut enemmän. Kun mä aloitin tätä vaalityöt tuossa syksyllä, marraskuun aikaa, niin silloin kun seurasi ehdokkaita, niin musta tuntuu, että se oli jotenkin silloin vielä, niinku, se oli niin vähäistä ne erot, että siis se oli, kun kaikki vaan heitti sellaisia arvoja, niin se oli kaikille ne samat koulutus ja ympäristö ja nuoret ja kaikkea tällaista. Onhan ne siis edelleenkin. Niin. Et tavallaan sit se on just, että pitää vähän tutkia sieltä, ollaanko mitä mieltä oikeasti vai sanotaanko jotain vaan. Niin, ja mitä oikeasti. Niin, kyllä. Et ehkä se toi ilmastopolitiikka siis, että sehän on hyvä, että se on näkyvillä, mutta paljonko siinä sitten oikeasti niin kuin yritetään ratsastaa nyt näissä vaaleissa, koska on nähty siinä, että okei, tämä teema myy tällä kertaa, että sehän löytyy niin kuin joka puolueesta nyt vahvasti, ja sitten pitää katsoa, että onko ne oikeasti valmiit mitä tekemään se eteen. Mutta joo, eli tosiaan Suomessa, kuten todettu, politiikka on mennyt, siis varsinkin kadunvarsimainokset, jossa ei ole mitään järkeä mun mielestä koko instituutiossa, että laittaa naaman numeroa ja nimen tiensivuun, niin jos niitä rupeaa miettimään, niin niistä ei ainakaan erota mitään. Että se on ihan samaa massaa siellä kaikki. Eli nyt kaikki Uudenmaan äänestäjät, jos haluatte jotain muuta kuin sitä samaa massaa, vaikka ehkä jopa harmillisen samaton arvot tässä, niin saatte ainakin hupaisen ukon ja ympärivuotisen huussin käyttäjän. Ja mitähän vielä, mä oon yhdessä vaalikoneessa sanonut, että mun mielestä lihansyönti pitäisi edellyttää semmoinen lihansyöntilupa, mikä saataisiin sillä, että tappaisi itseäänkään jonkun eläimen. Eli on mulla vähän semmoisia pieniä heittoja siellä, jotka toivottavasti lämmittää jonkun mieltä. Mutta tällaista